Mindfulness ei ole rauhoittumista. Se ei ole sitä, että olo muuttuu paremmaksi. Se on sitä, että lakkaa vaatimasta sen muuttumista. Tämä hetki voi olla levoton. Ajatukset voivat olla sotkuisia. Keho voi olla väsynyt. Mindfulness ei korjaa mitään tästä. Se vain sanoo, katso. Ja joskus se on kaikki, mihin tänään pystyy. Se riittää.